Ehdotus pelikilpailutasolle, koska on olemassa kaksi tasoa, missä voidaan kilpailla. Voidaan kilpailla siitä, että kun mä pelaan arborekkeihin niin vastaan vinnuita, niin onko vinnuut paremmat kuin arborekit? Niin miten siellä taistellaan? Että osaanko minä jotenkin vääntää voittoa niin, että minä kukoistan sitä toista rotua. No, mutta tämä ei ole ollenkaan viisas tapa, koska on monet rotut, jotka ei ollenkaan voi osallistua edes tällaiseen kilpailuun. Ja sitten on niin monta tyyliä, millä voi voittaa asioita. Joten ja sitten se vaatii ihan hirveän paljon säätöä roduista, että saisi ne mitenkään tasapainotettua niin, että minkä tasolla roduissa otat, niin sulla on mahdollisuus voittaa. Joten sitä ei tehdä. Toinen vaihtoehto on, että me lisätään kilpailua ihmistasolle. Eli koska sehän on ihmiset, jotka pelaa, ja ihmiset haluaa voittaa. Mutta ihmiset ei tarvitse voittaa siellä, vaan ne voi voittaa sillä, että mitä ihmiset tavoittelevat. Joten tässä on ehdotuksena. Ennen peliä on tällainen setup, joka on yksinkertaista. Täällä on eri asioita, jotka pelissä yrittää saavuttaa. Mutta emme ota kaikkia mukaan, vaan ensin jokainen saa 5 polettia. Ja tähän menee vaan minuutti. Sä itse päätät, mihin sinä sijoitat nämä ja missä puolessa ne on. Eli plussaa on, että haluan tämän mukaan kilpailuun, ja toinen puoli on, että en halua tätä mukaan kilpailuun. Ja pistän randomisti nyt näitä tänne pöytään. Ja sitten mä lasken. Eli tässä tulee aika paljon miinusta, plussaa. Eli miinukset ottaa pois plussan, niin se ottaa pois sen asian. Joten tänne jäi 4 asiaa, mistä kilpaillaan tässä hassuskenaariossa. Eli relikkien määrä, best role played, eli äänestetään parasta roolipelaajaa, kuinka paljon systeemeitä sulla on hallinnassa, ja kuinka paljon promissory noteja sinulla on. Ja sitten kun peli on niin sanotusti päätetty, joka on vähän vieläkin hassu käsite, jota me ei ole vielä saatu selvitetty, niin sitten lasketaan pisteet näistä plus goaleista, rodun goalit. Et rodun goali antaa aika paljon, ja sitten mä oon ajatellut, että silloin, joka eniten relikkejä saa 5 pistettä, eniten toiseksi saa 3 ja kolmanneksi saa 1. Ja kaikissa muissakin sama asia. Ja lasketaan pisteet sen mukaan. Tämä siis tehdään sen jälkeen, kun me ollaan valittu rodut, jotta jengi saa sosiaalista painekilpailujutskaa. Totta kai jengi... Okei, sitten mä listaan nämä jutut, mitä tässä vaihtoehtona on. Vote Senaatissa, kuinka paljon voteja Senaatissa, ministeriumkortteja, resursseja per vuoro, influensaa per vuoro, kontrolloidut systeemit. Eli se tarkoittaa vain systeemeitä, josta sinä saat jotain hyötyä. On rotoja, jotka saa hyötyä tyhjistä systeemeistä, joten ne mukaan lusketaan, mutta useimmilla vaan planeetaattisysteemit tai asteroidfieli, jossa on jotain kamaa. Tekkien määrä, ship upgradeaustekkien määrä, olen kyseenalaistamaan tämän, jos se pitäisi yhdistää vai ei. Kuolleet unitit, eli kuinka monta minun unittia on kuollut. Kuinka monta minä olen tappanut vihollisen unitteja, kuinka paljon minulla on unitteja pöydällä. Kuinka monta vuoroa minä olen hallinnut Megatolreksia.
Ja totta kai tämä lisää vähän kirjaimillisuutta. Useimmat näistä on vain loppulaskelmia, melkein kaikki. Jotkut tämä ja kuolleet unitit ja tapetut unitit on totta kai pitää kirjaa, sit, jos me valitaan ne mukaan. Joka on niin kuin, mielestäni hyväksyttävä, se ei vaadi niin hirveästi, pitää vaan listaa niin raksuja ruutuun. Tämä on ehdotukseni. Ja sitten siis, niin sit se, joka sit eniten pisteitä saa, vaan niin paras niin pelaaja. Ja se ei tarvitse niin liittyä rotuun. Mun mielestä täällä on kaikki aspektit, joita voi mitata, jotka olisi niin relevantteja mitata, ei ole sellaisia, mitä ei voi. Totta kai kuulen ehdotuksia, tarviiko tähän lisää, tarviiko tämän yhdistää, muuta en tiedä. Totta kai voitetaan paras roolipelaaja, niin siitä vaan on sama asia, että paras toisen, eli kolmaksi paras saa pisteet jollain systeemillä, todennäköisesti samalla idealla, että jokainen antaa kaksi tokenia jollekin, tai niille, jotka nyt kokee parhaaksi. Varmasti 3 olisi parempi, koska sitten sä voit antaa 2 ja 1. Joo, luultavasti 3. Joo, hirveästi haluan kuulla fiilistä tästä asiasta, koska muutenhan ei ole yhteistyötä. Selvä, moi!